Sauli Adensystä moi! Tällä videolla mä näytän kuinka voit viedä Adensyyn tallennetun kontaktiryhmän helposti Exceliin. Aloitetaan kirjautumalla Adensyyn. Kirjauduttua sisään siirrytään CRM-välilehdelle ja valitaan kontaktit. Tässä listassa näet kaikki Adensyyn tallentetut yhteyshenkilöt. Yleensä henkilöt luokitellaan sen mukaan, millaisia viestejä heille lähetetään. Tässä esimerkissä katsotaan, miten saadaan haettua kaikki IT-päättäjät listalla olevat henkilöt. Jotta voimme hakea ryhmän IT-päättäjät, määritetään hakuvalikosta uudeksi hakuehdoksi ryhmät-kenttä ja klikataan tallenna. Tallennuksen jälkeen lisäämämme hakuehto tulee näkyviin. Valitaan IT-päättäjät ja klikataan Etsi-nappia. Nyt näemme listassa vain ne henkilöt, jotka on merkattu IT-päättäjät ryhmään. Jotta saamme listan Exceliin, valitaan alhaalta vientinäkymä, josta klikataan Lataa Excel-tiedosto. Hetken päästä saamme ladattua Excel-muodossa listan kaikista IT-päättäjistä. Näin onnistuimme tuoda halutut kontaktit Exceliin. Toivottavasti videosta oli apua, ja jos kaipaatte lisätietoja, niin voitte ottaa yhteyttä Adensyn asiakaspalveluun osoitteeseen asiakaspalvelu@adensy.com.